Kimillä ihan ok kausi tänä vuonna, vaikka tallikaveri voittaakin kisoja, mutta Kimillä oli Monakos lähellä. Sitten kuitenkin se ihan viimeinen nopeus jäi uupumaan, että Vettel pääsi kuittaamaan varikkopysähdyksellä ohi. Mutta kyllä mä uskon, että Kimille tänä vuonna voitto tulee vielä ja se on aika tärkeää. Ja mä ainakin haluaisin, että Kimi voittaa yhden kisan vähintään tänä vuonna. Se on osoittanut nopeutensa, vaikka on vanhin kuski siellä, niin on osoittanut nopeutensa. Monaco Paul oli hyvä esimerkki siitä, että millaisilla rajoilla Kimi pystyy ajamaan. Se oli uskomattoman hieno kierros. Ja se pystyy vastaamaan ihan täysin Vettelin vauhtiin. Niin Vettel oli kyllä aika hieno kuski kaksikko tällä hetkellä, että en näe mitään syytä, miksi sitä pitäisi vaihtaa ainakaan ensi vuodeksi.